Moi. Mun nimi on Oona Kapari. Mä toimin tuottajana, miksaajana ja äänittäjänä täällä Kuohu Records-studiossani. Mun pääasiallinen työ tällä hetkellä on tuotanto ja miksaus. Mä opiskelin ensin kitaristiksi Popjet-konsalla ja sitten silloin mä rupesin vähän äänittelemään omia biisejä. Ja jossain vaiheessa vähän tajusin, että ehkä se niinku kitaran soiton treenaaminen ei olekaan mun sitä ominta omaa kaikkein hauskinta puuhaa ja sitä, mitä mä niinku oikeasti haluaisin tehdä. Joten sitten totesin, että ehkä kitaristi ei nyt sit olekaan mun niinku tulevaisuuden ammatti. Ja sitten jossain vaiheessa tajusin, että itse asiassa semmoset niinku musiikilliset kokonaisuudet kiinnostaa mua kaikkein eniten ja biisin teko. Aika laajasti ja biis, yleensä siis musassa, josta mä dikkaan, niin siinä on yleensä niin kuin kiinnostavaa myöskin siinä tuotannossa. Että jotenkin mä sitten siinä hiffasin, että se tuotanto ehkä sittenkin mua kiinnostaa eniten. Ja sitten mä pyrin Popjet-konservatoriolle opiskelemaan toiselle asteelle musiikkiteknologiaa ja siellä opin käyttää laitteita, opin niin kuin ymmärtämään synteesiä ja signaalitietä ja vähän musiikin fysiikkaa ja semmoisia asioita. Ja opin kuuntelemaan myöskin analyyttisemmin asioita. Opin tietää, miltä kuulostaa vaihevirhe tai pakattu musiikki. Koulun jälkeen mä pyrin ensin työharjoitteluun tuonne musiikkiteatteri Kapsäkkiin. Mä olin siellä harjoittelussa puolisen vuotta teknisenä vastaavana ja sitten mä pyrin sen jälkeen harjoitteluun vielä tuonne Finvox-studioille, jossa on aina kaksi harjoittelijaa suurin piirtein puolisen vuotta per harjoittelija ainakin tähän asti ollut. Siellä mä sitten opin vähän enemmän vielä tästä työstä ja sitten kun mä olin ollut siellä puolisen vuotta harjoittelussa, niin sitten mä jäin sinne töihin. Mä olin siellä töissä semmoset 8 vuotta ja sitten jossain vaiheessa, sitten kun mun duunit rupesi kallistua vähän enemmän sinne treenikämppien puolelle, niin sitten tuli järkevämmäksi muuttaa tämmöiseen omaan huoneeseen, jossa voi levittää kaikki kitarat ja syntikat ympäriinsä ja sitten tää on nyt semmoinen paikka, missä mä voin sitten viettää aina koko päivän. Eli mä tuun tänne aamuisin ja lähden iltapäivällä ja jos ei ole pakko lähteä iltapäivällä, niin on aika myöhään. Mun työpäivät vaihtelee aika paljon. Mutta nyt itse asiassa ihan viime aikoina mä oon ollut enimmäkseen täällä. Meillä on nyt just albumituotantoprosessi käynnissä. Tehdään artistin kanssa biisejä, hiotaan niitä kuntoon. Tehdään esituotantodemoja. Nyt niitä on jo vähän lähetetty muusikoille, jotka nyt seuraavaksi sitten niitä harjoittelee. Ja sitten niiden treenien jälkeen sitten lähdetään studioon. Sitten silloin mun työpäivät mä oonkin sitten studiossa, enkä täällä, vaan äänitysstudiossa ja siellä sitten bändin kanssa tehdään äänitykset, jonka jälkeen sitten palataan takaisin tänne Kuohuun ja täällä sitten tehdään jälkituotantoa, tehdään mahdollisesti jotain päälleäänityksiä ja sitten tsekataan vielä viimetteeksi, että biisit on läjässä ja sitten sen jälkeen vielä sitten pidetään vähän taukoa ja sitten aloitetaan miksaus. Ja miksaus on sitten taas semmoista, että mä oon aika pitkälti yksin täällä tekemässä. Mä miksaan niin sanotusti boksissa, eli tuolla Pro Toolsilla, eli mulla ei ole mitään ulkoisia laitteita siinä kohtaa, vaan mä miksaan kokonaan siellä ohjelmiston sisällä. Ja sitten kun mulla on ensimmäiset miksausversiot tehtynä, niin sitten lähetän ne asiakkaalle kuunneltavaksi ja sitten hän kirjoittaa
oman tutun kuuntelunsa äärellä mulle ranskalaiset viivat, minkälaisia toiveita hänellä on, muutostoiveita, ja sitten hän tulee tuohon sohvalle istumaan ja sitten käydään vielä biisi yhdessä läpi. Vaihteleva työ ja siinä mielessä aika kiva. Tämä on kaikenlaista. Välillä saa olla yksin ja omissa aatteissaan ja aina välillä saa seuraa. Ja se on kanssa tosi mukavaa. Tämä työhuone mulla on vuokralla. Mä oon tätä vuokranantajan kanssa akustoinut. Tämä ei ole kellutettu tämä huone, eli ei ole ääni eristetty. Joten jos käytävillä jotain mölyä on, niin se tulee myös tänne mun huoneeseen. Mutta tämä on ollut aika rauhallinen paikka, että täällä on ollut niin kuin tosi hyvä miksaustöitä tehdä, mutta äänittämiseen tarvii kyllä studion, oikean äänitysstudion. Että minä olen suuri äänitysstudioiden puolesta puhuja. Kannattaa äänittää kunnon studiossa.